Henrik Haapala antaa aika rohkean syötön siitä välittömästi ja Ilves pääsee katkaisemaan. Nyt on paikkaa ja siinä Koivula hakee vielä maalin kulmalta sitten. Vihellyskonsertin saestamana Lajunen sisään alueelle, Haapala tulee taustalta, pelaa sitten Savinaiselle, Savinainen hakee itselleen tilaa ja nostaa kiekon ohi maalista. Järvinen repopaini edelleen tuossa neliön keskellä, siinä ei tilaa ole, mutta Kuuselalla on ja suoraan syötöstä lähtee, mutta Lehtonen reagoi erinomaisesti. Tulee jälleen Haapala mukaan, kääntää maalin eteen, Blake Barlett on siinä, kiekko pyörii edelleen, Ilves selvittää ja nyt on läpiajon paikka, Teemu Rautiainen läpiajossa, Rautiainen ja Dominik Rakovina vetää siihen kuin Dominik Hasek kyljelleen ja selvittää tilanteen. Tässä välittömästi kamppailemaan elitilasta, Liuksiala tulee. Kiekko viivaan, Teemu Aalto, lauko tolppaan! Siitä kumahtaa ensimmäistä kertaa oikein kunnolla Teemu Aallon laukaus, mutta tolppa pelastaa Tapparan. Ja nyt tulee Henrik Haapala. Haapala taidokkaasti vetää pienen kärkiveivin siitä. Saa laukauksen, Lehtonen torjuu ja sitten mennään kovaa maalille. Ja siellähän oikein. Lajunen vastaan Koivula. Lajunen punnertaa, mutta vaikeuksia on, Rautiainen nappaa päädyssä kiekon. Heittää luukulle, siinä on Laakso, ja Laakso työntää tämän ottelun avausmaalin! Tapio Laakso huudattaa Hakametsää, Ilves johtaa 1-0. .51 on pelattu ottelun kolmatta erää. Nyt tulee Peltola hyökkäysalueelle sisään. Laukoo Rauteella ja vetää sellaisen laukauksen, että morjestaa pönttöön. Numero tasan 1-1 ja estradille astuu Tappara-kapteeni Jukka Peltola. Herranen aika, minkä laukauksen päästää Jukka Peltola ja tasoittaa tämän kamppailun 1-1. Pio. Nyt numerot kolmannessa erässä aivan lopussa 1-1. Tasainen aloitus, Sointu, rystypienti ei saa pujotettua Kämmenelle. Siinä on avaimet kädessä Matias Soinulla, mutta lukko on vaihdettu. Savinainen vastaa Vainio, Savinainen puikkaa vapaaksi, itsensä pari sekuntia jäljellä. Tuleeko? Ei tule ratkaisua, joten 60 minuuttia numerot tasan 1-1 ja Hakametsässä. Jännitysnäytelmä jatkuu ensimmäiseen jatkoerään. Kuka nousee tämän kamppailun sankariksi? Pomppii laidassa, Tappara riistää hyökkäysalueella, Röjmark kääntää maalin eteen. Ei ole kiekko jumalattare Tapparan puolella pomppujen kanssa. Rauhala, Salonen, laukaus lähtee vihaisesti. Siinä on ratkaisu! Miekkaa tuppeen ja tämä kamppailu tasoittaa ottelusarjan 1-1. 2.56 tarvitaan ensimmäistä jatkoerää, kun ratkaisu syntyy maalin kulmalta. Tapparalla on valmis kasa ja siellä on juhlitut sankarit. Irtokiekko tulee maalin kulmalle. Ja Sebastian Repo on Tapparan sankari tässä toisessa puolivälieräsarjan ottelussa. Tappara voittaa 2-1 ja tasoittaa ottelusarjan 1-1.